No niin, nyt meidän suunnitelma on sitten täältä Grandsairista ajaa Seeklingeen, mikä on sitten jossain tuolla. No ei mahdu tähän karttasivulle. Ja sieltä me sitten luultavasti heitetään sitten takas pois Ahvenanmaalta, lähdetään takas Suomeen puolelle ja sieltä mennään, etsitään joku luonnonsatama ehkä ja pyöritään siellä sitten loppukesälomaa-aika. Tänään jälleen meillä on tämmönen todella kiva myötäinen lenki ja hirveesti ei tuule ja me mennään mukavan rauhallisesti tässä näin jälleen ihan sikalämmin. Nyt meillä on vaan semmonen pieni piina täällä, että kaiken maailman pienet ötökät, kärpäset ja muut pikkuset on meidän kimpussa härnäämässä meitä koko ajan. Se on monen näköinen armeija, mikä täällä pörräilee. Nyt on tuo purjeessakin aika paljon kaikenlaisia. Vihreät paskiaisia, lentomurkkuja. Täällä asti. Niin sä yhden. Joo, niin olikin. Tää on vähän niinku meidän reviiriä tää vene, et me ei niinku hirveesti suvaita niitä täällä. Joo, ei. Mut kyllä on hyvä sää. Kiva mennä rauhallisesti tässä. Meillä ei oo mikään pitkä matka nyt, me ollaan menossa tonne Seeklingeen tosiaan, mutta tämmösiä säitä on odoteltu. Kyllähän me saatiinkin tässä sitten ihan mukavat kyydit vielä sitten. Voiko se varpu kiristää tuota? Varpu trimmaa tässä vähän purjetta nyt sitten. No ei hyvä vaan. Kauhea vauhti. 7,6 tämmöisellä pikku lehmähönkäsyllä täällä näin. Thank you.
Seklingin satamassa ja meillä nyt tähän iltapäivään tuuli ylty vaikka kuinka paljon ja hirveitä puuskia aina välillä, mutta me päästiin pois tuolta mereltä kummiski. Meidän naapuriin tuli taas tuttuja, telakkalaisia tuli sinne. Me ollaan törmätty heihin aikaisemminkin tuolla merellä ja Bränssäärissä. Ja mä jouduin tänään vielä korjaamaan Dianan pakoputkea vähän, koska siellä on semmoinen pieni rosteriputkipätkä, mikä vuotaa. Ja me tuossa keväällä sitä yritettiin korjata jo ja hitsata, mutta nyt mä jouduin sitten korjaa sitä uudestaan. Ja nyt saa sitten gorillateippi näyttää, mihin kykenee. Siitä aiheutui se, että muuten kaikki toimi, mutta sieltä vaan valuu vettä tonne pilssiin ja sitä joutuu sitten tyhjentelemään aina välistä. Se on epämukavaa kosteutta turhaa veneeseen. No toivottavasti gorillateippi nyt pitää sen sitten loppumatkan. Tänään meillä oli sitten myös lounaksi jalosta ja lihapyöryköitä ja perunoita. Varpun toiveesta. Meillä olisi ollut vaihtoehtona ostaa tuot savusiikaa, mutta me päätettiin, että säästetään rahat. Niin, ja noi on paljon parempia. Syödään että niin kuin maailman parasta ruokaa. Se on. No niin, tässä oli nyt koko ajan ollut kamerassa joku spot focus päällä, joten tää on ollut joten tää koko pölinä vissiin semmoista ihan sumeeta, mutta tämmöistä se on varpun syy, kun varpu ei sanonut, että siellä on semmoista. En mä nähnyt. En mä kattonut. Niin justiinsa. Se on just se ongelma. Narusta löysin. No niin, hienosti. Hyvä rollo, hienosti menee.